olen tavannut mukavia ihmisiä, mukavia asiakkaita ja on ollut kyllä mukavaa aikaa ylipäätään. Täällä pääsee kehittämään asioita. Se on rentoa. Tietenkin on aina joskus huonoja päiviä kaikilla, mutta pääsääntöisesti aina hauskaa töissä. Feoni on mukava paikka työskennellä. Feonin työkulttuuri on mun mielestä joustava ja innostava ja vastuullinen. Ei tarvitse niin kuin miettiä sitä, että onko typeriä kysymyksiä, vaan aina voi kysyä apua ja aina saa apua. Ja mun mielestä on niin kuin erittäin tärkeää, että se lisää sitä työhyvinvointia ja työn mielekkyyttä. Pikkujoulut oli hauskat. Ne liittyy kaikki hauskimmat muistot just näihin tiimipäiviin, koulutuksiin, pikkujouluihin. Kumminkin yrityksellä on sen verran jo koko ja ihmisiä on ympäri Suomen, niin se, että näkee kaikkia, niin se on ihan mukavaa. Tärkein asia, mitä mä oon Feonilla oppinut, on se, että muutokselle ja kehitykselle kannattaa olla aina avoin. Sitten pystyy itsekin kehittyä siinä mukana ja niin kuin työtehtävissä ja sitten oikeastaan ihmisenäkin elämässä. No mun mielestä asenne on kaikista tärkeä, eli ollaan valmiita oppimaan, niin sillä pääsee pitkälle.